Vuosi 2025 oli meillä Suomen yliopistokiinteistöillä eli Sykillä hallitun kehittymisen vuosi. Teimme tietoisia valintoja. Ne näkyvät suunnitellusti liikevaihdon laskussa, mutta ne vahvistivat sitä perustehtävää, jonka varaan tätä yhtiötä rakennetaan. Kannattavuus pysyi hyvänä, omavaraisuus vahvana. Se tarkoittaa sitä, että meillä on liikkumavaraa. Ja liikkumavara tarkoittaa mahdollisuuksia toteuttaa osakasyliopistojemme toimintaa tukevia investointeja. Lisäksi maksoimme osinkoa yhteensä 25,5 miljoonaa euroa. Vuoden aikana investoimme yli 57 miljoonaa euroa. Useat kampushankkeet eri puolilla Suomea etenivät suunnitellusti. Osa valmistui ja osa siirtyi seuraavaan vaiheeseen. Sähkötalo Noodi saatiin Harjakorkeuteen sekä Jyväskylän Ylistönrinteen Amphiotica-hanke eteni. Samoin kuin hankesuunnittelu Kuopion ja Joensuun kampuksilla. Myös Turun Dentaalia-hankkeen hankesuunnittelu saatiin valmiiksi. Solmimme myös uusia vuokrasopimuksia ja kävimme aktiivisia keskusteluja tilojen kehittämisestä yhdessä yliopistojen kanssa. Vuokrausasteemme pysyi korkealla tasolla, mutta valitettavasti emme aivan saavuttaneet 95% tavoitetasoa. Yhteistyö asiakkaidemme kanssa jatkui tiiviinä ja asiakastyytyväisyys säilyi hyvänä. Se on meille tärkeä mittari. Panostimme tietenkin myös vastuullisuuteen. Liityimme uudelle energiatehokkuussopimuskaudelle ja jatkoimme hiilijalanjälkemme systemaattista pienentämistä. Toteutimme vapaaehtoisesti ensimmäistä kertaa EU:n kestävyysraportointidirektiivin mukaisen raportin. Sertifioitu rakennuskantamme kasvoi edelleen. Huomioimme hankkeissa ja operatiivisessa arjessa kiertotalouden. Rakennamme kestävää tulevaisuutta. Vuosi 2025 oli siis suunnitelmallisuuden vuosi. Vakaata taloutta, eteneviä hankkeita ja pitkäjänteistä yhteistyötä. Me omistamme, kehitämme ja pidämme kunnossa tiloja, jotka mahdollistavat oppimisen, tutkimuksen ja tulevaisuuden. Kustannustehokkaasti ja tarkoituksenmukaisesti. Ja sitä työtä teemme tänäkin vuonna.